Mitä? Siellähän paistaa aurinko niin hienosti. Taitaa olla oikeastaan niin ensimmäisiä tämmösiä aurinkoisia päiviä. Sehän läköttää oikein kunnolla. Sieltä se alkaa kevät tulemaan, kun tammikuu kääntyy lopuilleen. Pikkuhiljaa, askel kerrallaan kevättä kohti. Mutta tokihan tässä välissä täytyy tää talvi ensin pitää. Ensin talvi. Odotas. No niin, mennään nyt. Nyt mennään, tule. Kylläpä paistaa hienosti. Ei se vielä lämmitä oikeastaan mitään, mutta ei siinä montaa viikkoa eteenpäin, kun se alkaa lämmittää. Lämmittelemäänkin sitten. Aina kiire. Odota. Kuvataan vähän tätä aurinkoa. Mikä se pörisi? Mopoauto pörisi.